No niin, terve. Kaikenlaista sitä päähän pälkähtää ja esimerkiksi tämmöinen pälkähtää, että miten semmoinen onnistuu, jos villasukan kanssa keskustelee. No, tarvitaan tietysti villasukka ja sille täytyy tehdä sitten suu. Suu ja ei muuta kuin tuonne vaan vähän tehdään noin ja sillähän on hyvä suu ja sitten tarvitaan pari silmää sinne ja noin. No niin, nythän meillä on jo nukke tässä. Niinpä on. Ja nuken kanssa voi tietysti kaikenlaista keskustelua heittää. No, mitä sinä haluat keskustella minun kanssani? No, miltä tuntuu olla nukke, ei kun sukka? Sehän on hikistä hommaa tuon sukkana oleminen. No joo, se on totta. Mulla on vielä vähän vaikea sitä, kun mä en tiedä, että mitä yleensäkään niin kuin nuken sukan kanssa voisi keskustella, niin tähän tarvitaan vielä apua. Antakaa vähän vinkkiä. Niin, antakaa vähän vinkkiä. Mitä tämä keskustelu voisi ollakaan? Tämmöistä tänään. Moikka.